se varmaan perkele... Ei vittu, saatana. Terve. Tämähän pojat vähän Lupirin lipuit. Perkele kun ois moottorisahaa, perkele kun saatana kato niin. Kato se. Joo, lappu se olut saatana. Ei se on niin pimmeitä, ei tästä näe mitään. No minä otan kuitenkin mennä se polttopuita. Toivottavasti ei nauvaa mene. Ei perkele, terve. Viiähän rilliin. Elää siinä pistä ennen grilliä, jos lähettää tätä kokkaa. Pistä tappareikkuut sinua rilliin. Eiköhän me kohta perkele paistele